Voitatte löytää sen suoruuden ja syvällisyyden siinä askeleeseen. Niin Tiina, pitää löytää sitten tarkkana siitä Tiina, jos noin. Joka kaatui, mutta se on se suoruus siitä oikealta puolelta, minkä vastaan. Jos mä vähän asetuksen ulos, niin ei oikein pyrki mukaan sinne vähän oikealle. Nää kaatuu sinne lavoille ja ajattelin, että tässä voi saa ravittua. Tää sama ravittu, laitan asetuskirjoitus tulossa. Kato, että pysyy samanlaisen, vähän oikealle puolella. Oikein ja aina oikealla oikein. Vielä. No niin, siinä nyt. Nyt sulla taas se samanlainen. Hyvä. Tarkkana just teillä, että niillä kaatuille sinne kylmistää sitä vaihtoasetusta. Ja sitten jos oikealle asetus, kevennys oikealle ja asetetaan koko kavioulaa seuraten. Tullaan samalla tavalla pitkälle sivulla, joka uran sisäpuolella ja aloitailutetaan. Ei tarvitse olla koko pitkää sivua. Ottaa vaan tuota tärkeää. Se voi tulla myös kevyessä ravissa. Vähän paljon jatkoa. Lähdette liikuttaa taas sitä koko etuosaa. Siirrätte sitä sinne uran sisäpuolelle noin sitten. Ja pitäkää taas sitä suoruudesta tahdista huolia ja välttämättä sitä, että korkeatteita voisitte sitten alon aikana sisällä ottelussuunnasta. Se pidätte sitä huolen, että palaset on irti koko ajan. Ja sitten menkää ainakin lyhyt, kun ollaan kevyttä, niin vähän rentoudutte siellä. Ja nyt jotenkin kun hiljaa tuntuu, että alkaa vähän saamaan taas kiinni ja järjestyksen, niin mennään harjoitustavissa aina aloittaa, että on hyvä olla. Näin nyt vasen. Katsotaan oikein. Oi, hyvä. Kannattiin jää liikaa käsi alastaan jarruttaa. Nostava puolipidäte, etuosa ylös, askel alas. Hyvä, oikein. Valmistellaan, siirretään raviin. Ja nyt ensin kevyt ravi. Pitäkää askel taas puolipidätteellä, otatte vähän ylös askel. Heti aloit jarruttaa, ottaa ylös. Ottakaa saada ne kantaa sinne, varo taas niitä käsiä jalat, noin justiin. Etuosa kantaa askel lyhyemmäksi pauke. Oikein, ja sit annatte vasta sen pään ja kaulan mennä sinne alas. Etuosaa tukekaa edelleen ajatellen niin, että se jää kantaa sitä askelta, että se ei puto sinne lavoille se askel. Vaan te tunnette, miten se hevonen kantaa siellä alla. Ja sit harjoitustaviin. Ja alas, otatte puolipidätteelle, lyhennetään askel. Valmistellaan, siirrätte käyntiin. Asetus vasemmalle, vasen laukka. Ja nyt taas se niin, että tää on teillä vähän pitkä hevonen, kun te tuotte laukkaa, niin rahastakaa rohkeasti se sinne eteenpäin, ylöspäin sitä askelta istunnan ja jalan avulla. Voidaan jatkaa uraa seuraten kevyt istunta. Väärissä tarvittaessa vähän tiivistetään istuntaa. Aika rauhallinen tahto ja kiireistä laitetaan ratkata nyt taas kiinni ja pyörä käy väliin.
hevosen. Tarkistakaa sitä suoruutta. Löytäkää ne kaikki 4 jalkaa kasvista ja alle. Alle, ihan hitaasti. Taas on käsikirjassa alalla. Kannat sitä kädellä takaisin. Tuossa on paljon. Ottakaa vielä jo teette, että yrität istunnolla jalan yläosalla, että etuosaa puolaita kohti. Saat silleen, että sitä painetta luotua tarpeen mukaan sinne. Noin, hyvä, siitä. Ja nyt vähän jalalla, kun mukaan vaan saada. Noin. Oikein. Noin. Tuosta